Maailman köyhimpien lasten auttaminen merkitsee mulle näin joulun aikaan tosi paljon. Mä oon itsekin 3 pienen pojan äiti ja erityisesti se vanhemmuus ja äitiys on nostanut mieleen aika paljon enemmän semmoista herkkyyttä kaikkiin asioihin, mitkä tavalla tai toisella liittyy lapsiin ja lasten auttamiseen. Tää joulun aika erityisesti korostaa sitä, koska mulle joulu on lasten juhlaa ja lapset suhtautuu jouluun semmoisella viattomuudella, millä mä itse toivoisin aikuisenakin suhtautuvani. Mutta arjen kiireet vie aika paljon siitä joulun semmoisesta perimmäisestä sanomasta valitettavasti mennessään. Mä toivon, että jokaisella maailman lapsella olisi mahdollisuus viettää rauhaisaa ja etenkin turvallista joulua.